Mun tarkoitus on pysyä hengissä. Mä en halua kuolla. Mikä kuolema on minkä arvosta? Onko sen arvosta niin sukeltaa tonne ja kuolla sinne? Jollain tulee aina aika täyteen. Että kyllä mä niin kaikkeni teen noilla sukelluksilla, että mä siellä kuolen. Siitä kysytään tosi usein, että mikä saa niin menemään tonne periaatteessa ihmisille vihamielisiin ympäristöihin. Nykyinen teknologia antaa sen mahdollisuuden, että pystytään tutkimaan kaikki paikat maan päällä ja kaikki paikat meren pohjassa itse menemättä sinne. Viimeinen paikka, mitä teknologia ei pysty vielä tutkimaan, niin on luolat. Sekä kuivaluolat että vedenalaiset luolat. Mulle se on tosi visuaalinen paikka, että mä nautin siitä. Ja se hiljaisuus, mikä siihen tekee vaikutukseen. Ihan täydellisessä hiljaisuudessa vaan katselet ympärillesi. Mitä edemmässä meet, sä näet uusia paikkoja, ehkä ne on tuttuja, että sä tiedät odottaa jotain. Tai sitten niin kuin erikoisissa tapauksissa, kun päästään sukeltaa paikkoja, missä kukaan ei ole ollut. Ja sehän se vasta hieno tunne on, kun kukaan ei tiedä, mitä kulman takana on. Siinä on sellaista niin kuin aitoa tutkimusmatkailijafiilistä. Nämä sukellukset, mitä me tehdään, niin nehän on mahdollisesti henkeä uhkaavia, että aina niissä on vaara läsnä, mutta että et sä sinne mene kenen tahansa kanssa. Että sun pitää 100% luottaa siihen henkilöön, kenen kanssa oot. Ja sitä ei ikinä voi väheksyä, sitä sukellusparin tai sukellusryhmän merkitystä. Kyllä tässä on sellainen omanlainen veljeskunta tässä niin kuin näissä sukelluksissa, mitä me tehdään. Että sulla on ne sun luottokaverit siellä, kenen kanssa näitä teet. Meidän luolasukellusporukka on aika pitkälti muodostunut tuon Ojamon kaivossukelluspaikan ympärille. Eli siellä on tavannut uusia ihmisiä ja kenen kanssa on sitten ruvennut sukeltaan enemmän. Ja heidän kanssa tulee reissattua. Et sieltä löytyy sellaiset kaverit, kenen kanssa tykkää reissata ja sukeltaa. Tosi hyviä ystäviä on siitä sen harrastuksen myöten niin kuin löytynyt ja se on tosi mukavaa lähteä aina niiden kanssa ulkomaille tekemään näitä juttuja ja pääsee vähän lomailemaan ja tää pitää olla hauskaa. Saman tien, jos ei ole enää hauskaa, niin sitten se loppuu mun puolesta. Se on hienoa nähdä asioita, joita mahdollisesti ketään muu ei ole ennen nähnyt. Ja siinä on niin kuin hirveän sitoutunut porukka sen ympärillä ja siinä on semmoinen yhdessä tekemisen meininki. Norjan-reissuun lähdettiin oikeastaan sillä ajatuksella, että meidän oli tarkoitus mennä kuvaamaan se reitti läpi, se syväosuus, koska sitä ei ole kuvattu koskaan aikaisemmin koko matkaa lävitse.
Eli tarkoitus oli sukeltaa Plurasta Steinnuckleflogettiin ja sitten jättää kamat sinne yöksi ja sukeltaa seuraavan päivänä takaisin. Voinko mä repeä kaikki sitä? Ykköstiimi oli Huotarisen Jari ja Patte. Heidän tehtävä oli tehdä Pluran päähän avanto. Kakkostiimi eli minä, Kaitsu ja Uusimäen Jari. Ja meidän tehtävä oli kiivetä sinne Steinnuckleflogetin sisään ja viedä meidän vaihtovarusteet sinne. No niin, hamsteri, saa käyntiin. Tunnelma oli rento ja läppä lensi, että ihan hyvillä fiiliksillä oltiin lähdössä liikenteeseen. Täällä on vähän liukasta sitten. Kaikki mun mielestä meni ihan hyvin, ettei siinä mitään ollut. Että me mentiin Jarin kanssa, tehtiin se avanto ja puettiin siinä, oltiin valmiina lähtemään, kun tämä toinen ryhmä tuli sitten alas sieltä ja ilmoitti, että reitti on selvä, että kamat on siellä ja reikä on auki, että sieltä pääsee uloskin. Niin ei tos mitään ollut, että lähdettiin menee. Mitä mieltä olet? Odotetaanko vai mennäänkö vai? Olen samaa mieltä. Famous cave diver, hamsteri. No niin. Reikä. Jumalauta, siellä on kirkasta. Ai onko sulla 2 happea? Ja 2 argonia? Okei. Mutta on kotimatkaa varten. Noi. Niin, tai jos tulee joku hätä. Niin. No, mut sittenhän meillä on 1 ylimääräinen happi. Kun ykköstiimi oli lähtenyt veteen, niin me ruvettiin sitten valmistautumaan. Ja lähdettiin sinne käytännössä sitten noin 2 tuntia tämän ensimmäisen porukan perässä. Tämä Pluran ja Steinen välinen sukellus oli todella vaativa, mutta mä oon kaikkien näiden, ketkä silloin oli sukellusmatkalla mukana, niin kaikkien henkilöiden kanssa sukeltanut vaativampiakin sukelluksia. Tän ei pitänyt olla mikään liian vaativa. Totta kai nyt jälkikäteen ajateltuna mahdollisesti jotain olisi voinut tehdä toisin, mutta siinä tilanteessa se oli todella nopea ajanjakso, kun se onnettomuus tapahtui, niin sillä hetkellä tein kaiken, mitä osasin jo ja pystyin, mutta olosuhteet ei ollut ihan helpot. Sukelluksen alkuosa oli mennyt ykköstiimillä ihan ok ja sitten kun he oli syvimmän osuuden ohittanut ja päätynyt 110 metrissä olevan ahtaaman kohdalle, josta Patti meni ensin läpi ja Jari sitten tuli perässä. Hän juuttui varusteistaan kiinni tähän ahtaamaan ja siitä sitten tuli sellainen ongelmien vyöry, että hän ei sitten selvinnyt, vaikka Patti koitti kovasti auttaa. Syvin kohta oli ohitettu jo ja sitten lähti nousemaan se luola sitten, että siitä mä menin läpi ja mä näin, että Jari sitten vilkutti valoa siinä mulle, näytti huomiomerkin mulle, että tänne ja mä näin, että hän oli lainissa kiinni vähän ja mä huomasin, että rupesi vähän kierrokset nousee, mitä nyt on ihan selvä, jos sä oot tuossa syvyydessä kiinni ja mä huusin sillä aina välillä, että rauhoitu nyt ja sit se huusi, että ota tää pullo ja sit mä otin sen ja sit mä kuskasin niitä edes takaisin. Jossain vaiheessa sit sillä ei ollut mitään suussa, se vaihteli vähän niitä reguja ja suukappaletta ja sit mä näin, että se
otti vähän vettä sisänä ja mä yritin sitten työntää sille revua suuhun, mutta ei nyt tietenkään onnistu enää. Ja sitten lakkas liike pikkuhiljaa ja Jari oli menehtynyt. Sittenhän mä jäin siihen vähäksi aikaa ja yritin vielä irrottaa sit häntä, mutta sitten mä totesin, että tästä ei tule mitään, että mitäs mä nyt tein. Mä huomasin, että mä hengitin aivan liian nopeasti itsekin, että mä ajattelin, että nyt pitää rauhoittua vähän aikaa tässä ja miettiä. Se tietysti mikä tuli heti mieleen, että nyt kun seuraava tiimi tulee, niin siinä on reikä ummessa mä muistan, että mulle tuli semmoinen vaan mieleen, että ne jää kaikki sinne nyt. Onnettomuushetkestä mulla on sellaisia hyvin hajanaisia muistikuvia, että mulla ei ole sellaista yhtenäistä jälkeä siitä. Mä muistan tiettyjä niin kuin näkymiä tai mielikuvia, että mitä tapahtuu. Yhtäkkiä näin edessä Uusimäen, jolla oli selvästi jotain vaikeuksia. Hän yritti huutaa mulle jotain ja ajattelin, että hänellä on nyt joku hätänä. Tilanne ei kestänyt kuin pari minuuttia. Ja sen jälkeen mä näin, että Uusimäki on kuollut. Siinä alkoi olemaan sitten kiire päättää, että mitä teen itse ja puhuin tästä Uusimäen ohi, jolloin mulle vasta selvisi, että siellä on useampia kuolleita. Eli tarkoitan Vuotarisen Jari. Vuotarisen vieressä oli Vesa Rantanen, joka yritti sitä ahtoumasta läpi, niin Vuotarinen oli jäänyt kiinni. Silloin päätin, että pitää palata samaa reittiä, mitä mä olin sinne tullutkin, koska en ollut ihan varma selviääkö Vesa siitä ahtoumasta läpi. Siitäkään mulla ei ollut tietoa, että mitä sitten tämän ahtauman jälkeen on. Onko Patrik siellä vielä tientukkona pidemmällä vai onko reitti vapaa siitä eteenpäin. Mä kuulin sinne noin 130 metrin, että Vuotarisen Jarin laite piippaa. Sitten näin, että Jari on menehtynyt siihen ahtaumaan. Seuraavat ajatukset oli se, että mun täytyy päästä tästä eteenpäin. Että mä rupean selvittämään, että kuinka mä pääsen sen Jarin ohitte sitä ahtaumasta. Koska tiesin sen, että jos käännyn ympäri, niin siitä sukelluksesta sitten takaisinpäin olisi tullut todella iso. Jonka sitten Kaitsu lopulta teki sellaisen yli 10-tuntisen sukelluksen. Mä en edes oikeastaan tiedä, että miten mä sain pidettyä itteni kasassa, että ehkä perhe oli semmoinen suurin syy, minkä takia sitten sieltä halusi pois. Kaksi suomalaismiestä on kuollut sukellusonnettomuudessa Pohjois-Norjassa. Turmassa myös loukkaantui 3 heidän toveriaan.
Onnettomuus sattui vedenalaisessa luolastossa Mo i Ranan kaupungin lähellä. Tästä pienestä vuoristolammesta suomalaismiehet lähtivät traagisesti päättyneelle sukellukselle. Poliisi kertoo uhrien olevan 130 metrin syvyydessä ja vainajien etsimiseen tarvitaan ulkomaista apua. Nyt alueella liikkuminen ja siellä sukeltaminen on toistaiseksi kielletty. Vaikka se surullista on niin monelta kantilta se, että he ei ole enää täällä meidän kanssa, mutta että ei sitä, sitä maallista ruumista kannata ajatella. Että sitä ehkä kannattaa enemmänkin ajatella kaikki niitä hetkiä, mitä on eletty yhdessä ja tehty ja reissattu ja sukellettu ja pidetty hauskaa. Että ei mä nyt usko mihinkään ylempään, mutta missä ne nyt ainakin on, niin ne on ainakin meidän muistoissa. Det vi først og fremst har tatt avgjørelse på nå, er at vi har stoppet denne operasjonen som vi var inne i, fordi at vi etter hvert så at vi kom så nært opp til det her med i forhold til risiko, at her måtte vi foreta en vurdering, og vi har vurdert at vi må avslutte. Inntil videre så vil det være et ferdselsforbud i grotta, som politimesteren da har tatt bestemmelse på. Spørsmål? And you only find the first one, the second one is even deeper. We couldn't even access that part of the cave because the passage is blocked by the first victim, so it's impossible to get past. Every single dive that we do to those depths in a cave is a risk, and the more dives we do, the more risk there is. This really is just too dangerous. It's not worth to risk your own lives to complete this task. Operaatio oli keskeytetty, niin sehän ei ole yhtään hyvä, jos ne jäisi sinne. Et mä en tiedä, miten perheet ja muut ja ystävät. Et onhan sekin jonkun sortin hauta varmaan, mutta en mä viitti sitä edes miettiä. Vaikka vähän on tullut nukuttua, kun koko ajan miettii niitä juttuja, että mitäs me saadaan ystävät kotiin sieltä. Me koetaan, että se on meidän homma mennä hakemaan pojat kotiin, koska meillä on porukka siihen, varusteet siihen ja kykyä, niin se olisi niin kuin suuri vääryys, jos ei lähdettäisi tekemään tätä hommaa sinne Pluraan. Vaikka tämä operaatio olisi laiton, ongelmana on se, että joudutaan ottaa enemmän riskejä, joudutaan touhumaan salassa. Mutta eihän meille ole jätetty muuta vaihtoehtoa. Ei me vaan voida jättää niitä jätkiä sinne luolaan. Mutta ekalla sukelluksella ei ruveta kuljettaa ketään vielä, koska jos se jää kiinni ja jos me joudutaan palaamaan sit toista reittiä, niin sit tulee niin helvetin pitkä sukellus. Se kaveri, joka on sen takana, niin sillä ei ole hauskaa sitten enää. Sitten tulee semmoinen sukellus, että siitä ei enää pärjää. Jos kaikki menisi hyvin, niin se olisi kolme sukellusta, niin kaikki olisi pinnalla. Tämä operaatiohan sisältää yhteensä 16 henkeä, eli meillä on Kaitsu, Patte ja minä. Meidän tehtävä on olla ne sukeltajat, jotka sukeltaa sinne syvimmälle, jotka sukeltaa näiden uhrien luo, jotka irrottaa nämä uhrit ja tuo ne matalampaan. Mutta että me ei pystytä tekemään tätä ilman turvasukeltajia, ilman avustavia sukeltajia. Ja he varmistaa sen, että me päästään siellä turvallisesti pois. Ja he pystyvät sitten toimimaan linkkinä pinnan ja meidän välillä. Mun rooli on olla surface manageri, eli lähinnä hoitaa pinnalla asioita. Muut hoitaa sukeltamisen, koska Plura-onnettomuuden jäljiltä mulla on vielä sukeltajan taudin aiheuttama vaurio selkäytimessä. En voi itse sukeltaa, mutta olen lähdössä helpottamaan muiden sukeltajien tehtäviä.
mä otin pari kroppapussia tuosta talvisvarastosta, niin mä sit laitan, jos ei kukaan muu halua, niin mä laitan ne pussiin. Niin, eikö me ottaa veteen? Kyllä mä ajattelin, että vois pintaan. Tulee vaan mieleen. Onko siellä jotain eläimiä siellä luolassa, mitkä sit vois niinku... Ei se säkin kanssa ole mikään ongelma. Ei ne säkkiä kyllä me. Olisiko etua, jos ne olisi vedessä ja vaikka vielä kasvot veteen päin? Koska voi olla päivä tai pari kättiä, niin kun me saadaan ylös sieltä, niin ettei niille sitä ainakaan mitään. No se on ilmatiilissä kroppasäkki. Siinä on vetskari ihan mitä vedetään. Hei, se kuolemankankeus, selvisikö siitä mitään? Ei, siis perusperiaate on se, että ensimmäisen 6 tunnin aikana se lähtee käyntiin, seuraavan 6 tunnin aikana se on niin kuin varmasti jo käynnissä, seuraavan 12 tunnin aikana se kankeus on niin kuin päällä ja sitten 3-12 tunnin aikana se rupeaa häviämään. Tämä on se perusperiaate niin kuin normaalilämmössä, mutta sitten kun on tiileempi, niin se hidastuu. Okei. Eli se on ihan eri asia kuin että tippuu kylmään veteen. Mä tänne menen. Se on kuukausia. Tai kuukausi ehkä. Mä mietin sitä, miten tehdään. No nyt ne on ollut kuitenkin siinä puun sisällä. Niinpä. Että se ei ole vielä lähtenyt niin pahasti kuin että se olisi vedessä. Mitäs sitten? Tiedotusta sieltä lähinnä, että se löytyy vähän valmistautua, että me jäädään nammaa siitä, että me ollaan siellä. Sittenhän siellä se alkaa se jos siinä joku tulee kyselemään, niin sit ei tietenkään puhuta siitä, mitä me ollaan tekemässä, vaan me ollaan ihan vaan sukeltamassa. Tai yritetään olla mahdollisimman tyhmiä, se on varmasti helppoa. Yksi riskitekijä on, että meillä on tunteita pelissä. Kaikki tuntee uhrit, mutta toi luola, noi olosuhteet, toi kyseinen paikka, ei siellä ole kukaan muu ollut. Ei siellä kukaan muu ole pystynyt sinne sukeltaa kuin tämä ryhmä, mikä sinne on nyt menossa. No meinaskohan se Laura nyt sit tulla sinne vai ei? Se voit soittaa sillä kysyä. Mitä niin, toisaalta mä näen sen siellä, se sanoi, että se voisi tulla sinne Hylkysenmaahan. Okei, 27. se perjantaista maanantaihin. Eli 4 päivää paikalla. Ja edes on 6 päivän reissu, jos laskee päivän matkustamisia per suunta. Mihinkä et oikein voi valmistautua, niin on sitten niin kuin Kaitsun ja Paten ja myös Samin osalta sitten, että miltä se tilanne näyttää siellä syvällä ja mitä se henkisesti tuntuu. Että pysyy sitten oma pakka kasassa sitten siinä vaiheessa, mutta mä kyllä luotan, että heillä pysyy, koska tavallaan se itse onnettomuus oli jo niin iso koettelemus heille ja he tuli pintaan, niin en usko, että tämä on mahdoton tehtävä. Pahoja juttuja, mitä voisi tapahtua, on, jos puku repee, se on erittäin huono juttu. Se olisi pakko mennä pintaan, muutenhan tulee kuolema. När blir du död? Avsvägen. Ja. När jag får en papper. Tack. Jos jostain syystä hengitystaajuus vähän nousee, niin se on tosi huono juttu sekin, että syvällä sit kertyy hiilidioksidia aika nopeasti ja siinä on myöskin sama lopputulos, että ne ei pysty enää sit toimimaan. Ulkopuolisesta tuntuu varmaan, että tämä on niin typerää riskinottamista, mutta ongelmatilanteita voi tulla missä tahansa elämässä. Kaikkia ongelmatilanteita ei vaan voi harjoitella. Että kuolleen kohtaamista 110 metrin syvyydessä, niin sitä ei vaan voi harjoitella.
Laakso sijaitsee Mo i Ranan kaupungin liepeillä. Siinä on molemmilla puolilla aika korkeat vuoret. Ja siinä on sitten ihan muutaman 100 metrin päässä on tää Luran luolan suuaukko. Ja siitä sitten kun eteenpäin mennään, niin taas kilometrin päässä on tää Steinhügelflogetin kuivaluolan aukko, mikä on kans sellainen massiivinen sortuma. Siitä luolan suuaukolta vedenpinnan tasoon, niin se on 300 metriä pituutta ja 100 metriä korkeuseroa. Että kyllä se on aikamoinen urakka siitä luolan suuaukolta päästä sinne vedenpinnan tasolle. You have to carry the tanks in 30-40 meters, I believe, to put this down. Yeah. Because it's too... Tommi, pysy siellä. Oota hetki. Mä annan Jani tästä, eikö mennyt penkillä numero? Joo, niin on. Ensimmäinen. Okay. Are we done? Yeah. Yes. Nice. Jäikö sinne ylös yhtään vielä? 15, 16, 17, 18, 19, 20. 24 piti tulla. 3 tai 4 asiaa, mitä me tuodaan huomenna. Ensinnäkin nyt, mitkä määrittää sit, mitä me tehdään huomenna ja ylihuomenna, niin mitä me halutaan tuolta ylös. Halutaanko me pelkästään ne kaverit ylös vai halutaanko me kaverit ja niiden kamat ylös? Jos me halutaan sieltä enemmän kamoja ylös, niin se venyy ainakin päivällä, jos ei 2, niin meiltä niin kun häipyy täältä väkeä. Jos me mennään huomenna sinne, niin me saadaan Jari, varmaan Jarin mopo ja varmaan riippuu ketä kaikkea lähtee alas, niin voidaan saada jopa repejä ylös. Niin. Muistaako Kaitsu, että oliks Jari sulki luupin ja... Mä en muista. Tai en nähnyt sitä. Kyllä. Mutta vaikka se olisi, no siis ainoastaan, että jos se olisi niin kuin suljettu se luuppi, se olisi kuiva se kone, niin se olisi niin kuin taas perikunnalle ehkä rahan arvosta tavaraa, mutta jälleen kerran täytyy muistaa se riski, mikä siihenkin sen poistuvantiin. Eikä kannata ottaa sitten ja puolen miehen vaikuttaa konetta siltä, että se on täynnä, kun se on alaspäin. Niin. Ehkä. En tiedä. Niin. Ja ainoa mikä voisi olla sitten Uusimäen Järin mopo, että jos hänen vaimonsa saisi sen takaisin ja me pystyttäisiin löytämään sille joku ostaja, niin he saisi siitä sitten niinku ihan... Niin. Senhän saa helposti, sehän ei paina yhtään mitään. Kyllä. No, haetaanko sitten Jari ja sun mopo ja hänen moponsa? Joo. Silloin me saadaan kaikki huomenna. Kyllä. Selvä. Yes. Hyvä.
Morning. How are you? Very good. Good. Huh? Good. Is someone going to move today? Sorry? Or someone going to Mo i Rana today? I don't know. Maybe we need gas. Yeah, okay. But if someone goes to Mo i Rana, it's in the evening, so... Okay. But can we drive just with your scooter? Yeah, we do that. Yeah. We saw it. It's a little left. But Yeah. the drive to it's empty. Yeah. Kuinka iso on tehty? Kopaatapas vai? Tämmönen. Vuotarisen Jarin kanssahan me ollaan oltiin hyviä kavereita. Oon mä sitä miettinyt jo, että miten siihen reagoi, kun kohtaa kaverit siellä pohjalla sit ja kun joutuu katsoa niitä taas silmiin, että kyllä sen niin kuin jollain tavalla pystyy psyykkaamaan itsensä kuitenkin, että sitten jälkeenpäin mietin sit niitä asioita. Se on niin semmoinen psyykkinen laji se sukeltaminen, että kaikki tämmöiset tunteet, niin ne moninkertaistuu ja pelot ja siinä jos on lehmän hermot, niin saa monta muuta asiaa niin anteeksi. Se varsinainen jää on siinä alla. Ai se niin paksua. Kokenut tommosen traumaattisen kokemuksen, niin kaikki mitä siitä asiasta puhutaan tai mitä sen ympärillä liikkuu, niin niihin suhtautuu hirveän niin kuin, tunteet on hirveästi pelissä. Ei haluaisi enää niin kuin, kokea mitään vastaavaa. Lisävahinkoa ei missään nimessä saa tulla. Et jos pelastajasta tulee uhri, niin se on aina pahin mahdollinen. Eikö Laura kuule? Kuulee. Tästä 100 minuutin päästä. 100 minuutin päästä tää lähtee tiinikaitusliikettä. Juuri näin. Mutta ootan vielä hetkin. Katsotaan, että kaikki menee. Okei, ilmoita silloin. See you on the other side.
Kivi pyöri mun päälle, ettei saattaa olla nolla näkyvyys siinä lähdössä. Paljon se kello on? 13.4. Selvä. Mä vesin kovaa, kun mä en pysy täällä lopulla sun perässä. Joo, mä laitan vaikka kakkosen. Aja kakkosen. Selvä. Se vaatii niin kuin äärimmäistä mielen rauhallisuutta, että pystyy niin kuin painamaan sen hengityksen alas, niin kuin pystyy rauhoittamaan itsensä. Sä alat hengittää huonommin, hiilidioksidi kertyy enemmän. Ja sun huomiokyky koko ajan vaan kapenee ja kapenee ja kapenee. Ja tarpeeksi pitkälle, kun se menee se tilanne, niin se ihminen on matkustaja ja se sukelluspari on vaan pakotettu katsomaan se koko operaatio loppuun. Mitään sä et pysty tekemään. Se on Jani. Hei. Hei, Jani. Ai saatana. Oote oikeestikin päin. Joo. Vittu. Alkoiko tässä lopussa vai aina? Se vähän tuntui tuossa kutosessa aivan aavistus, mutta nyt se niinku ärkyttäisi, kun tultiin tähän ylös. Se oli taas sellainen niinku tylsällä kirveellä olisi ottanut kättä irti. Tämähän on aika hyvin. Ei vaan. Tehdään sellainen just, että olet rauhassa täällä alhaalla, hengität happea ja me järkkään tuonne ylös kyydin ja happea lisää ja katsotaan sitten, että täytyykö lähteä liikenteeseen. Lauralle tuli pieniä sukeltajan taudin oireita, niin mä siis hetkellisesti ajattelin, että tää menee aivan vituiksi koko homma. Että tuli semmonen hetki, että mitähän tässä oikein käy. Mä rupesin miettimään, että miten vittu me tehdään, että sun on pakko kysyä siltä, että pystytkö olemaan auton kyydissä, että sut ajetaan johonkin vitun kuuseen, mikä on ihan niinku naurettavaa touhua, mutta jos se olisi joutunut kopterilla pönttöön, niin se olisi ollut morjens koko homma sit saman tien. Ei näin.
Missä sä oot? Miten se pienesti? Sinne ei pidä kenenkään mennä sukeltamaan, jos ei se siltä tunnu, koska niin siinä vaan vaihdeltaa niin itsensä lisäksi myös muut. Toistuvat onnettomuudet on johtanut siihen, että on vähän alkanut kyseenalaistamaan tämän lajin mielekkyyttä. Että vaikka haluaisin hirveästi sukeltaa, niin kuitenkin se huoli on kasvanut näistä sukellustovereista. Että ei millään haluaisi enää kokea sitä samaa. Mä oon niin vähän saanut unta ja pystynyt nukkumaan, että en kokenut olevani niin kuin sukelluskunnossa. Näyttää. No niin, tänne näin. Kuinka kauppana se on se Uusijoki siinä? Ei se ole 20 metriä. Onko se syli itsekään? Ei.
Eli senkin saa huomenna. Saa. Okei. No, mä varmaan lähetän ylös käyntiin. Joo, lähden kyllä tästä pärjätään. Mä jäätän ihan sentään. No, ei jää. Hyvä patte. Täällä on vähän enemmän valoa kuin viimeksi. Silloin on aika synkkää. Jaksatko kävellä ylös asti? Uusimäki oli väärinpäin ja kaikki pullot kiinni ja Jari oli siinä polvilleen ihan mihin mä nyt jätin. Ihan niin kuin mä muistin. Nonni, tää oli onnistunut reissu. Tätä mä oon odottanut nyt tässä pari kuukautta. Ei oo oikein voinut mitään muuta miettiä. Kun tää sukellus on tehty, niin nyt se on siinä. Nyt ollaan voiton puolella. Menisikö tää yö nyt vähän paremmin? Sulla? Ne. Oliko rauhatonta? Mä oon miettinyt tätä joka ikinen yö sitä, kun mä kävelin täältä pois. Joo. Nyt milloin me päästään sinne hakemaan. Nyt se on hyvässä vauhdissa. Nyt päästiin. Huomenna täältä sinne ja toinen Jari kyyti ja ylös. Joo. Ei me se oikein tiedä, että pitääkö tulla pintaan vai jäädä pohjaan. Periaatteessa kyllä valmis, kun me nyt odotetaan Samia. Jos Sami niin mennäänkö porukalla sitten ylös? Joo. Juteltiin Samin kanssa siinä dekoissa. Tai Sami kysyi, että onko Kaitsu huomenna. Mä sanoin veikkaan, että Kaitsu ei ole ikinä enää meidän kanssa vedessä. Sen mä näen sen heti aamulla, kun sen ilmeistä, että sit kun hän ei muuten puhu ikinä mitään, ja sit kun se rupesi sanoa, että nyt hän ei oikein haluaisi sukeltaa, niin... Hyvä, että sä sanottu. Kyllä. Niin, sitä... Jos se pää olisi pettänyt sitten tuolla. Niin, sit oltais kaikki oltu kusessa. Joo. Mä voisin pitää keskiviikkona välipäivän, kun mä oon niin vanha. Se on ensimmäinen kerta, kun sanoit sen niitä yleensä, se on minä. Niin. No, sä sanoit sen tosissaan, mä sanoin sen huumorilla. Sä oot tosi vanha, kun sä rupeat sen itekin jo tietää. En mä vanha. Tulihan se sieltä. Sulla on ongelmaton asioita kanssa. Kun on tullut 40 mittari, niin se on paha. Joo, ja mä ajattelin, että mä en elä ikinä 30. Toisinkin. Tuli on siitäkin aika pitkä nyt. Kyllä. Onko mitään lämmintä juotavaa? No mä... Nuudelikuppi. Nuudelikuppi. No, nuudelikuppi jos... Ihan vito hyvä päivä tänään. Joo. Kyllä, niin kuin nyt olin tosi varovainen sit kaikkien noiden ahtaumien läpi. Aina pitäisi tehdä 1 tai 2 sukellusta. Että ei ikinä sillä kun me ollaan aina tehty, että ekalla... Niin aina tappia. Niin kuin tännekin. Niin. Kaikki peli. Jos me oltais tehty 1 sukellus
ennen, niin varmasti olisi käynyt ihan eri tavalla. Oli se täysin oma vika. Nyt kun on peli selvä, niin mennään aika nopeasti seuraavalle. No niin. Hyvä äijä. Hyvä. Päivä on täysin. Ihan varma. Kyllä siitä maanantaista jäi niin hyvä fiilis, että saatiin se onnistuminen ja se meni sitten monellakin seikkaa paremmin, mitä oltiin edes ajateltu. Niin siinä, vaikka sitä koitti välttää sitä tunnetta, että ettei tuudittaudu siihen, että seuraava on helppo, niin kyllä siinä vähän silleen kävi, eli ei ikinä pidä odottaa etukäteen, että se menee hyvin, koska silloin se ei mene hyvin. Kai ne traumaattiset muistot siitä sitten pikkuhiljaa laantuu ja lievenee. Ja niiden kanssa oppii elämään. Myös tulee mieleen, että jos itselle sattuu jotain, niin miten perheelle käy. Ja ne saattaa olla syynä siihen sitten, että en mahdollisesti jatka tätä sukeltamista. Sitten ollaan valmiita lähtemään. Huhhuh. Ei ole mikään hirveä ihme. Ei varmaan niin. Ihan rintamieheksi. Niin mä kuulun. Ei siinä mitään. Ei siinä huonolla fiiliksellä kannata lähteä. Eli meillä on nyt joku 1,5 tuntia. Viedäänkö ne kammat sinne alas ja katsotaan ne tuplat ja joo. Meillä on kaikki valmiina. Mä katon ne Uusimäen Järiltä ne. Mitä tarvii katsoa? Lähinnä sen, että mistä se on hengittänyt paineet. Kyllä. Eli mä jätän mopon sinne toiselle puolelle. Joo. Ja sitten me tullaan meidän mopolla. Juu. Siinä jossain alamäessä varmasti saat ruveta uimaan. Mä voin katsoa, jos siitä ahtaamalta. Siihenhän ei ole pitkä matka, missä Jari sitten on. Ei, siinä on joku 20 metriä. Niin mä voin jäädä katsoa siihen sitten repimään. Joo. Ihan miten vaan, kyllä me saadaan se sinne helposti. Joo. Ja sitten sä tulet mopon sinne. Mä kuvaan, sen jälkeen aletaan katkomaan. Katkotaanko me noin? Kaikki remmit vaan, että se tippuu. Olkahihnat, sitten vattahihna. Sen saa varmasti auki. Vetämällä. Näytti eilen siltä, että on koko ajan vaan kaasupohjassa tai 3, niin joo. Jos näyttää siltä, että se ei se yhtään liiku, niin sit voi vähän himmata ja sitten taas saman tien. Takaan tulee sitten käsky. Huuda stop tai seis. Tai hana. Mene. Hana on varmaan niinku selkeä. Hana tai seis. Kuusavon. Taas kutsuu mua Kuusavon. Mä suhaan jo sinne. Tehkää hyvin. Joo. Oletko Sanna?
Kello on 10 vaille. Nyt pitäisi mennä nyt. Pari minuuttia, niin sitten ei mitään hengenhätää, mutta olette valmiita, niin... Onko Jannella kaikki? Menee saatana posikkiä. Älä se kumman rikki, kun se auttanut. Okei. Sitä huutiin Janille, että koitetaan hullat kiinni siihen naruun, että se hoidaa sitä alas. Siellä oli kiire lähteä se tuolla. Jaa. Älä pakko saada lisäpäivää. Hei, laitetaan toi rasvas pulla siihen juontion väliin. Pitää tästä radun päästä. Hei, hei. Saiko ne sen? Onko se keesi tässä? Saiko ne sen? Joo, se on Nikoloro. Eli molemmat on ylhäällä.
30 kiloa positiivisempi kuin vuotainen. Onko? Vittu verran lähteä kyllä taju pari kertaa. Pakko oli pari kertaa, nyt tauko. Paat sen kainalot täältä kiinni. Joo. Ja pinnaa sen siihen niin. No parva tää on tohon tuossa hollilla. Joo, laittaa uusimäkin siihen. Vetää se nyt jotenkin kireen, että se ei vaan se luiskahtaa se sollu sisään. Vesa. Hyvä jätkä. Tuo on kaikki peli. Joo. Ai kaikki pelissä. Mä olin ihan puhki. Se oli pikku homma. Joo. Sieltä tuossa ihan rapakoksi. Mä puran. Nyt saa tavata teille. Olis Kaitsu kantanut kaikki kamat ja... No, mä en juurellaan kaikki kamat melkein. Mä ajattelen, että se on hurjana painanut täällä. Ei, se oli poissa Ai onko se ihan loppu? Tuo varmaan nyt ihan ok. Se on ollut tiukka paikka sillä. Joo. Kävi mielessä, että siinä kun joutuu pitää pienen tauon, että jos siinä vielä olisi tullut vähän vastoinkäymisiä ja sitten olisi laittanut väärän rekun suuhun, niin se olisi ollut siinä. Joo. Että ei siinä niinku pystynyt enää tekemään mitään, että se oli pakko vain missä kohtaa 90 pitää kiinni kivestä ja hengittää mahdollisimman syvään. Joo. Nyt lähtee keuhkot huoltoon ja mies kuntoutukseen. Joo. Katkolle, ei kun kuntoutukseen. Moi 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 moi. Morjes. Räppylä. Miten tuo laite? Sinne ylös. Ylös. Jos jaksaa ihan ylös. Näitä tietä Vesa. Sorkaiset managen menee, mä voin työntää tästä vauhtia. Ala. Okei. Nenällä. Älä koske mun se. Ei mulla mitään fobiaa, mutta älä irti mun hanurista. Jos kantaa saman tien ylös asti. Joo. Patte, huomasitko? Luvalla suorattu. Joo, kyllä. Siinä on vielä kommentointiraita, että vielä kun tälleen leikkaa siinä, sit tulee se kivi päälle. Mikä saisi nyt? No niin, luolankin suorattu. Kippaa se siihen sivuun ja jatkaa ja kyllä se sit meni, että... No jaas. Kausi on sit ruvettava kantamaan tavaroita. Mun mielestä noi kamat nyt tuolla, niin mietin tuossa dekoissa, että ne saa jäädä sinne vähän niin kuin muistomerkiksi. Ja sit sinne, että jos sinne joku joskus niin kuin menee tai niin kuin se on luvallista mennä ja joku haluaa sinne mennä ja se olkoon muistutuksena siitä, että se on aika vaativa paikka. Ihan toisen välinen ruokahalu tänne tullessa. En tiedä johtuuko kantamisesta vai jostain muusta. Mä veikkaan, että se johtuu jostain muusta. Toivottavasti tulee unikin nyt sitten.
Onko Marjalle mennyt mitään infoa tänään? Mä lupasin nyt Uusimäenväelle ilmoittaa, että kaikki on hyvä. Onhan se rankkaa, että kaverit joutuu hakemaan, mutta jos ei kukaan muu pystynyt. Kyllä, no. Kyllä tää on aika raskas urakka meillä on ollut. Noi kaverit tuolta hakee. Mutta sitten taas toisaalta tää toimii myös aika hyvänä kunnianosoituksena niille. Ja, että jos ite ajattelis omalle kohdalleen, niin olisi se sairaan hienoa, että jos niin kun, se on niin kun saattelu viimeiselle matkalle, että käydään hakemaan tuolta, kaverit käydään hakemaan. Hyvä. Hello, is this Björn Einar Björna? Yeah. Okay, hello and good morning. This is Sami Paakkarinen calling, and I'm calling from Blurdalen. Okay. And I had a knowledge that you were the investigator in the diving accident which happened last month in Blurdalen. Yes, that's right. Yes. Well, we have news for you that we have recovered the bodies up. Okay. So we have been running a project for 5 days, and the bodies are now up in the Steinuglefloge dry cave. Both of the bodies? Both of the bodies, yes. Okay. Are you at the farm in Blurdalen? You're calling from the... Yes, I'm calling from the farm of Blurdalen now. I understand. We took also one of the scooters of the victims, one wrist computer and one tank with us up. So we have those for you, and then we have a video from the recovery, so we want to give them to you. Okay. So you have taken both body up? Yes, we have. I will give a message to my chief, and then one police will contact you. That's okay. Yes, it is okay. Bye-bye. Yeah, thank you. What? What? Both? Yes. Säkitetään. No, ei mulla niin vahvaa mielipidettä. Mä olin alun perin sitä mieltä, että jätetään veteen, mutta... Mulla on erittäin vahva mielipide, että säkitetään. Mut jos nyt Torsteni jostain syystä pistää hanttiin, niin sitten ei. Sitten ei tehdä sitä. Kumpa tietäis kuinka kauan niillä viranomaisilla kestää. Niin. Se voisi jotain ratkaista. Vi börjar ha största delen ihoppackad. Jo. Hur var det vi funderar på, eller planerar till på kvällen skulle ha en liten minnesstund upp där och sätta in dem i de här likpåsarna. Har vi bestämt det? Så hade vi planerat, men så förstod jag att du hade tyckte att det var en dålig idé. Ja, du vet ju själv, hvis de blir liggande många dagar uppe där. No, det är ju lufttäta sådana påsar som man, med dragkedj som är helt vakuum. Det är sådana som vi använder på jobbet. Ja. Är det bäst? Men du, så gör du det, så då är det bäst. Vi tycker att vi skulle gärna göra så. Ja, och då gör du. Då är saken klar. Ja. Det blir någon gång på kvällen. Ja.
Tack så mycket till alla som har varit med och hjälpa. Hoppas att vi kan göra någonting tillbaks, gentjänst någon gång. Om ni kommer till Finland så är det bara att ta kontakt. Ja. Vi kommer aldrig till dig, Patrik. Okej, nu ska vi på sommar. Vi kommer till Finland och Paris. Det blir bra. Okej. Se olisi varmasti kummitellut aika pitkään, ellei olisi sukeltanut nyt siellä ja käynyt siellä samassa paikassa. Et kai nyt jokainen ymmärtää sen, että se on omaisille iso juttu, ja myöskin meille tietysti, että kaverit saadaan kotiin Suomeen ja hautausmaalle, että on joku paikka, mihin voi viedä kukkia. Kiitokset koko porukalle osallistumisesta tähän. Nyt saadaan molemmat Jarit kotimatkalle. Kiitos. Munkin puolesta isot kiitokset kaikille. En olisi ikinä onnistunut ilman teitä. Jep. Aika parantaa haavat ehkä tässäkin tapauksessa, mutta en mä millään tavalla niin kuin näe itseäni silti sankarina tai me vaan haettiin kaverit kotiin. Me voimme aloittaa. Hyvää maanantajaamua kaikille ja ennen laajennetun johtoryhmän kokousta niin meillä on huomion osoitus. Sitten voidaan aloittaa harjoitukset. Joo, ei vielä. Onneksi se dokattu ei. Kovin paljon. Painajien haku oli kuitenkin erittäin poikkeuksellinen ja vaativa prosessi. Tähän suoritukseen eivät kyenneet Norjan eikä Britannian sukeltajat. Tämä oli osoitus myös aidosta ammattimiehen sitoutumisesta ja suhteesta toverihenkeen. Mikä se sun motoksi laitetaan? Ei mulle ei tullut mieleen niin kuin aikaisemmin, että tuosta keksissä joku iskevä. Nyt samat legendaariset sanat, kun sanoit siinä ekalle syvälle dyykille lähtiessä. See you on the other side. Mitä on? Oli. Ettykään. Se on suussa näin ennen. Sen paperin. Edellä mainitun perusteella tasavallan presidentti on myöntänyt teille Suomen valkoisen ruusun ensimmäisen luokan mitalin. Onneksi olkoon. Kiitos. Ole hyvä. Minkä voit tehdä huomenna, tee se huomenna. Kiitos. Ja sitten
Noniin, sama juttu. Koska? Pieni hetki. Kato sinne kameraan. Ole hyvä. Älä jätä mitään huomiseen. En ole kyllä puheiden mies, mutta niin kuin mä sen asian näin, niin ei ollut vaihtoehtoja. Piti kaverit saada sieltä tavalla millä hyvänsä. Ja otettiin pieni riski ja lähdettiin niitä hakemaan. En olisi ikinä pystynyt siihen yksin. Mulla oli hyvä tiimi ja niillekin pitäisi kaikille saada mitalit. Mutta joku muu saa kai sit niille hakea. Semmottis. Jos sukellus ei enää maistukaan, niin kyllähän se aikamoisen loven jättää. Niin kuin kaikki ystävät kuitenkin pyörii tavalla tai toisella niin kuin sukeltamisen parissa, mutta en halua miettiä sitä jatkoa ennen kuin mä oon päässyt veteen ja päässyt kokeilemaan, että tuntuuko se hyvältä sukeltaa vielä vai onko jotain pelkoja tai asioita, jotka niin kuin sitten estää sen sukeltamisen. En tiedä, onko tämä onnettomuus nyt muuttanut mua millään tavalla. Olisiko perheellä mitään hyötyä, jos mä lopetan, sit mun pitäisi keksiä jotain muuta. Kyllä mä niiden mielestä mun pitää sukeltaa, että oli tytöt, jotka ei sanonut heti vaimolle tuossa jo ennen kuin mä tulin kotiin, kun hän oli kysynyt, että saako vielä sukeltaa, niin että pakkohan sen on sukeltaa, että se on muuten niin vihainen aina, jos ei pääse veteen. Kyllä mä haluan sukeltaa, että se on se mitä mä osaan ja siitä mä tykkään, että mä en aina miettimään. Välillä on aika vaikea perustella kotona, jos on lähdössä johonkin. Se joudut aika paljon selittämään sitä asiaa, että mitä ollaan tekemässä ja minkälaisia riskejä siinä on. Rassaa se, kun joutuu selittämään asiaa niin paljon. Mutta toisaalta olen se heille velkaakin, että selitän. Aika vaikeassa tilanteessa olisin nyt, jos sanoisin, että lähden sukeltaan sinne samaan paikkaan. Se voisi tuntua omaisista aika kohtuuttomalta ilmoittaa tällainen asia. No, aika näyttää miltä kanssa tulee tehdä. Täällä on vähän jälkiä, että joku muukin on laittanut tätä joskus kiinni. Joo. Noniin. Yes, kiitos. Jos sun täytyy kysyä, että minkä takia sinne täytyy mennä, niin et sä yleensä ymmärrä sitä vastaustakaan. Se on niin kuin tosi vaikea selittää lajia tuntemattomalle ihmiselle sitä niin kuin syytä, että minkä takia mennään tommosiin periaatteessa ihmisille vihamielisiin ympäristöihin. Niin vaikka mä millä tahansa tavalla artikuloisia selittäisin, sä et tuu ikinä ymmärtämään sitä samalla tavalla kuin minä, että minkä takia mun täytyy sinne mennä. Patte, oot tarkkana sitten.